Ei kun. No niin. Joo. Homman nimi. Ensimmäinen maisto tälle vuotta ja varmaan viimeinen. Ei oo viimeinen. No ei. Koska vielä kertaan panee. Vielä keritään. Kiiru tulee. Mutta pitkä on aika ollut, kun edellistä videoa ollaan katsottu, niin maistellahan vielä jälkimmäistä tuotetta. No se täytyy nyt disclaimerina sanoa, että se 2,5 koppaa mitä tätä tuli, niin se on aika lailla jo juotu tietysti tässä vaiheessa vuotta. Ja kyllä kuvattiin siitä se niin kuin eka maistovideokin. Silloin se oli vielä sameita. Oli. Että juotiin taas vähän niin kuin raakana, kun ei maltettu odottaa. Mutta Himo oli suuri. niin. Eikä siinä. Tempastahan pullot auki ja lasi ja maistamme mitä tuli tehtyä. Uudesta oluista on aina puhuttu tässä vaiheessa, kun korkkia vedetään auki, niin meillähän on aika kivasti muuten laitto sieltä. Laitto tuo, siitä. Että vastaava tuote tulee nyt, mutta tulee meidän omalla humalalla vihdoinkin. Ja se nyt tulee, koska humalat on kerätty ja maltaat on olemassa, niin sitten kun kertaan panee. Mutta pitemmittä puhetta. Laitan mä tuosta edellisen lasiin. Ai että mikä vaahtoukka tulee. Käytössä on huomattu, että tästä oluesta niin tuo Nyt tuli. hiivasakka niin on lähtenyt tosi huonosti liikkeelle. No, nyt se sattuu. En tiedä näkyy kameraan mitenkään, jos tuosta näyttää. Nyt on paha sanoa, kun ei näe kuvaa. Ei näe, mutta Vielä lähemmäksi. Ja ylemmäksi. Siinä. Ja sillä tappaa. Aika hieno. onko siinä? Aika hyvin. Kiitos. Koska nyt on kyllä jo Näyttää oluelta. makuhermot on jo niin aistillansa, että tehtiin silloin, koskaan tämä on? Alkuvuodesta. Alkuvuon sitten kyllä. Ai. En ole käynyt katsomassa, koska se oli varmaan maaliskuuta. Voi olla kyllä, mutta Pidemmittä puheita. nyt tämä on meidän Rehtiolut. rehti. Haju ja maku. Ai. On kyllä. Mihinkähän, nyt on niinku paha, mihin tätä niinku vertaa. Mä muistan monta kuukautta sitten viimeksi mä join sitä, mutta tää on melkein vielä paremmin. Nyt on kyllä hyvä. Nyt täytyy sanoa, että niinku, kun 2,5 koria on ylitteen juotu. Ja juhannuksena juotiin paljon. niin jotenkin. Mutta täytyy sanoa, että tämä on nyt niinku vielä siitä parempi, mitä ekan kerran. Ja niinku esimerkiksi vähän semmonen ale ollut tulee niinku joo. pikkusen, mutta Kylmää se. kylmää hohti. Joo. Joo, mä join näin. mutta tämähän olikin ale. niin olikin. Niinku maku. Jos sitä paahdettu niinku mallas tulee jälkimakuna. Hyvinkin. Ja pieni humala, mutta Humala tulee niinku humalointi on kyllä maltillinen. Mutta se tulee se tulee niinku heti kärkeen kun juo. Niin se tulee siinä. Et sitten kun lopettaa niinku juomisen siinä kohtaa kun nielasee, niin periaatteessa se häipyy heti siinä ja sen jälkeen tulee tää niinku paahto. Joo, paahteisuus se voi vähän, mutta humala tulee kyllä ja sinne. Ja vaahtokukka säilyy niinku yllättävän pitkään. Joo, joku kommentoitti johonkin niihin aiempiin, että
ei oikein vahtoa nuo meidän tuotteet, niin ne vahtoo. Aikaisemmin ei ole vahtunut, mutta... Niin vahtoo. Joo, hyvin. Ei vittu. Pysy. Hälkyn kyllä. Hälkyn. On kyllä hyvä. Täytyy kyllä... On kyllä. Kyllä tämä niinku... Ihmisen päälle kyllä tämä on niinku... Ota mä Hökälälle sama homma. Joo, tuolta kadulta löytyi muutama semmonen niinku... Ammattilainen. Näytti ammattilaiselta, niin katsotaan niin... mitä ne tykkää tässä... Käsityöläisolueesta, eli Craft Beer. Avaapa olut siitä ja... Avaapa se tuossa kohtaa. No voin avata siitä, niin ollaan kerrankin vähän niinku... Vai tää saa täydet tuopit? Ei ihan täydet. Noin. Mä voin avata toisenkin. Vittu lasi. Oho. Onko se niinku sama tuo vai onko ne niinku eri? Ei, sama. Sama olutta, mutta... Sama erä. Eräpullosta. No niin, jouduttiin vaihtamaan kortti, kun se tuli täyteen. Laitetaan vielä symmetrisesti tähän. Ja... Olkaa herrat hyvä, kuvaa. Eikä me sitten kokeilla. Väri, haju ja maku. Väri haileahko. Se tommonen niinku kivan kullan kiiltävä. Pikkuinen. Ei samea. Verratkaa normaalin olueeseen, kun haette baarista. Ei ole selkeästi mikään pintahiva Craft. Pikkusen on vehnää jo. Mukavasti vaahtoutuu. Kiiltää mukavasti, mutta oikein hyvin näkyy läpi. Näyttää aika täyteläiselle. Odotan malta kyllä paljon. Maistakaa. Ei kandee. Tuoksu vehnäinen, ehkä vähän Ja nimi muutettu. On mutta aika raikas puresu. On hyvä. On mutta ihan pirun hyvä. On aivan kuin nimi muutettu. Aivan kuin paikkakunta muutettu. Ei sen oikeesti nyt rehelliset mielipiteet. Ja aivan kuin... Ei kun nyt... Rehellinen mielipide. Ihan helvetin pehmeän värinen. Tosi niinku makean helmäisen tuoksuinen. Pieni. Tulee vehnäoluen niinku klangi, mutta On pikku jälki purasu. tulee selkeästi tää maltaiden raikkaus. Tässä ei ainakaan liikaa humalointia ole käytetty. Joo. Ja pidän siitä. Tulee eniten mieleen ehkä, tää on toki laagerityyppinen, mutta tulee tosta niinku keskimausta mieleen britti-eilit, jotka on mun henkilökohtaisia suosikkeja. Joo. Ja nimenomaan se, että tätä ei tarjolla nyt liian kylmänä, jolloin ne maut oikeasti maistuu. Suomalainen kalja juodaan aina liian kylmänä. Tätä voi sanoa jo olueksi. Siis täsmälleen mitä äsken, siis nimi muutettu. Tulee, no mä pistän siihen jonkun viivin. Niin Mutta on hyvä. Mutta fakta. mutta pikkusen tulee... Pikkusen karvas maku kuitenkin. Hiivan maku tulee ihan jälkeen. Tulee vähän Pieni jälkeen. hiivan maku, eikö tuu? Siis Tulee aina. Tulee jälkeen, jää sun Tulee aina. etuosaan. Mutta Kaikki siis tää on makeus just se, jää mistä tänne mä puhuin taakse. sulle. Että tää on just se, mitä mä sanoin, että on se mega lemppari. Mutta on, siis täytyy nyt sanoa niinku itsekin, että on hyvä. Vaikkein kehu. Mutta Kyllä. Siis ihan Tää on vitte plussa. muistan, kun ekan kerran yhdellä Lontoon reissulla uskaltaudun kokeilemaan jotain muuta kuin perussuomalaista laageria, niin maistoin lontoolaisen pubin omaa pale aleä. Ja siitä tuli just sellainen, että mitä vittua mä oon kelannut, että mä en ole koskaan näitä aikaisemmin juonut. Tämähän on kuin jois kultaa. Tästä tulee vähän sama klangi, toi maku käyttäytyy samalla tavalla. Tästä tulee mieleen brittipubin ale, mutta laagermuodossa. On hyvä. Ja se pitää kertoa tästä, että tämähän oli niinku se setti, mikä hankittiin sieltä Lapolta, niin sehän oli niinku ale. kyllä. Eli täsmälleen oikein, eli se on niinku pintahiiva olut, Kyllä. mikä käytettiin niinku suhteellisen pikkusen kylmäs, että se rauhoittaa se niinku virhemakujen hommaa ja tosi mieto se humalointi, mutta Kyllä. oli.
Oli. Ja sitten ainoa mikä... Keiton yhteydessä humaloitiin, mutta ei jälkikäteen ollenkaan. Joo, ei. Joo, se liiga humaloinen kitkeryys puuttuu, että se on mitään sitraa tai vastaavaa. Se mikä on kaikki päin helvettiä. No mutta loppukaneettina niin juomiskelpoinen Tämä on äärimmäisen... Helposti juotava, Jos te sanoisitte, että lähestyttävä. ostatte tämän Alkosta, mä uskoisin tämän, mutta mä tiedän, että tämä on teidän itse tekemään, niin täytyy sanoa, että vähän vaikea uskoa miehen tuntien, mutta Erittäin vaikea. sanotaan, että kyllä te pojat jotain osaatte, niin kyllä tämä on teidän juttu. Sitten arvosana. Ei se edellinenkään. Arvosana. Minä olen osallinen siihen. Arvosanaksi annan nyt ihan suorilta käsitä laagerisarjassa, niin 10 miinus. Oi. Tämä kelpaa meille. Minä annan Tämä kelpaa meille kyllä hyvin. 4,5/5. On hyvä. Niin sulla oli 5 arvosasteikko. Joo, ykköset vitoset. Minä olen sen ikäluokan, että minä ajattelen vielä 4-10. No niin. Hyvä, kun mä ajattelin, että nyt meni vähän niinku... Hei, kun ykköset, korostan, ykköset vitoseen, niin 4,5. Hyvä. No niin, mä ajattelin ja... On hyvä. Kiitoksia.